Tämä rakennushanke, joka tässä nyt on meneillään TAMKilla, tässä rakennettiin uudisrakennuksena rakennusosa, johon sijoittuu ravintolan laajennus, kirjaston laajat tilat ja sitten toimistotilaa. Ja saman rakennushankkeen yhteydessä saneerataan tuohon viereen opetustiloja, johon tulee 30 ryhmätyötiloja ja myöskin sitten henkilökunnalle yli 100 ihmiselle työpistetilaa. Ja sen lisäksi rakennetaan tämä yhdysputki Kuntokadun yli täältä Kuntokatu 3 kiinteistöstä tuonne Kuntokatu 4 kiinteistöön. Yhdysputki on pituudeltaan kaiken kaikkiaan 75 metriä ja se sijoitetaan kadun yläpuolelle. Tämähän yhdistää pitkästä aikaa niin nämä 2 oppilaitosta, mitä on ollut jo jonkin aikaa yhteydessä noin muuten, mutta nyt tulee niin sisäyhteys ja nyt ollaan yhdistämässä noin 7000 opiskelijan kampusaluetta ihan konkreettisesti toisiinsa eli tämän putken kautta. Mitä nyt tämä projekti on, tämä putki, niin se on kyllä jumalattomasti työllistynyt meitä senkin takia, että me tiedettiin, että tämä on ensimmäinen, miten me ollaan tehty tämmöistä koskaan Tampereella ja itse missä on ollut mukanakaan. Ja on yritetty kaikki skenaariot käydä läpi, että se menisi nyt kerralla oikein. Kaikki on sujunut ihan suunnitelmien mukaan, että pienellä säädöllä ollaan päästy, että ei ole mitään isoja säätöjä tarvinnut tehdä, että kaikki on mennyt niin kuin on suunniteltu. Kyllähän tämähän on erittäin haastava työvaihe, eli niin sen takia on lähdetty tätä tekemään jo tätä yhdysputkea tuolla Härmälässä, että päästäisiin niin kuin siinä työturvallisuudessa minimoimaan riskit. Eli me on tehty se tuolla halliolosuhteissa turvallisesti ja nyt sitten siirrellään täysin valmiina kappaleena tähän paikan päälle. Se on aika iso asia tuohon työturvallisuuteen.